Muistaakseni sen päivän, kun alkoi sota? Totta kai. No niin. Me mentiin pihalle ja hei lentokone menee ja alkoi meidän mettä rätisemään, kun ne ryssät ampui ja niin alhaalta meidän koneet, ette pään yläpuolet vähän. Ja, ei ole aavistustakaan mitä on sota. No mitäs sit tapahtui? No sit 17 perin kirjaa oikein 28 kertaa vuorokaudessakin meni meidän talon yli venäläisiä koneita. Ja hälytettiin, siis tuli se. Niin. Mut kyllä Kouvola oli pommitettu. Niin. Kouvola pommitettu. Kouvola oli kun tilkku tähti se radan toinen puoli, kaikki siihen on rakennettu. Niin. Se oli monttu montussaan kiinni. Minkälaista oli sotaajan arki? No se oli aika kamalaa. Täytyy myöntää. Siis, en tiedä minkä verran näe, mutta minä olin niin paljon siellä Raussilla tuossa Karjalan kulmalla. Niin siellä oli ainakin ne pelkäs suorastaan sitä, niitä desantteja. Niin, niin. Oliko siellä desantteja täällä? Oli. Ne tuli, ne varjot näkyi kuutamossa, kun ne tuli. Niin tippui sinne suolle sen, kun kävi niin noukkimassa sieltä tarpeellisen määrän. Mut eihän niitä kaikkia koskaan tietysti. No tuliko niitä pelää tulisi tänne vielä, mitä sinne pakolaiset tai evakot, niin kuin niithän tulisi? No evakoi tietysti. Juu, ja sitten meillä oli yksi perhe, jonka rouva varasti aina kaikki meidän, kun ei ollut mitään. Ei vehnäjauhoja, eikä ollut ruisjauhoja, eikä oikein kavaroja, eikä mitään liikaa, niin sitten se otti aina meidän. Se oli meidän vaan sieltä kaapimassa. Joo. Mä muistan sen ihan kaiken. No tuliks minne tänne tippu lähimmät kommit? Ei ne Kouvolahan ne. Tuohon Rytan kentän vielä. Täällä on pizza. Ja miltä se, on se varmaan rankkaa, kun on, sä oot ollut 13, kun se alkoi se sota, niin sen ikäisen niin järkytys. Sitten ei niinku edes ymmärtää, sit sen alkoi ymmärtää, kun ne laittoi niitä valopommia alas, että herra jumala, mitä noin on.